Koti-ikävä, sitä kysytään aika usein, että onko sellaista tullut, niin ei kyllä niin kuin australialaisesta Suomeen, niin mä en jotenkin näe, että onko se edes mitenkään mahdollista. Että, eikä lapsillakaan. Että totta kai niin kuin perhettä tulee aina ikävä ja läheisiä ystäviä ja kaikkea tällaisia asioita, mutta muita asioita niin ei hirveästi kyllä tule. Että se on maa, missä kaikki toimii yllättävän hyvin, terveydenhuollot, tällaiset tärkeät asiat, koulutus ja harrastusmahdollisuudet on upeat. Et meidänkin perheeseen kuuluu kuitenkin 3 ukkoa ja 1 lady, niin harrastusmahdollisuudet on tosi tärkeät meille ja se, että pystyy koko ajan tekemään ulkona jotain. Ja se elämäntyyli on niin sellaista viihtyisää, monet asiat on ilmaisia, kuten surffaaminen, kun sulla on se lauta, niin aallot on ilmaisia ja aurinko on ilmasta ja monet tällaiset asiat, mihin täällä ei ole tottunut, niin ne tuntuu jotenkin niin kuin ihan luksukselta.